Heippa taas ja Heippa. Tervetuloa Kalle Kuutin liikuntatuokioon ja toivottavasti nyt kaikilla ne hurjaakin hurjemmat kaverit mukana. Ja tänään me aloitellaan sitten tämän meidän kaverin kanssa. Kalle Kuutti! Jaha. Apua! Sen piti kyllä olla täällä. Kyllä itse ei ole eilen vinkkasi, että hän voi tulla mukaan. Mutta... Eikö se ollut sovittu, no, että yhdeltä pitääkö toista me... ja... Joo. Hei, näkeekö kukaan sieltä, että missä se voisi olla? Kun meidän piti porukalla niinku ruveta tekemään tämä homma. Hei, Kalle! Tuu vai rohkeasti. Ihan joo, hyvä. Noin. Ihana, kun pääsit. Sulla on ollutkin jännittävä viikko tänään. Vai mitä? Sä oot ollut erilaisilla pelivehkeillä liikenteessä, vai mitä? Joo. Kuuliko joku tai näkikö kukaan lehdessä? Oli kuva, kun Kalle Kuutti oli paloauton kyytillä. Ja jos joku näki, niin nostaa käden ylös. Oliko se mukavaa? Taisi olla aika jännittävä. Oliko näin, että sä nyt sitten toivoisit, että pääsisit vähän muihinkin kulkuneuvoihin? Joo. Mitäs sulla? Onko sulla jotain tiettyjä toivetta, että mikä se voisi olla se kulkuneuvo? On. Haluaisitko vaikka kertoa meille tai näyttää, että sä voitais vähän arvata? Mitä sä ajattelisit, mikä olisi semmoinen... sä haluaisit olla lintu? Ei. Mitäs muut sanoo? Olisiko lintu paras? Mä ajattelin vielä, että mikä se olikaan? Kotka. Ei vaan kotkakin on lintu. Arvaatteko te, mikä tuo voisi olla? Joku kulkuväline. Mä tiedän. Helikopteri. Lentokone. Lentokone. Yes. Ja sitten lähdetään hakemaan lentokonetta oikein porukalla. Meidän pitää löytää Kalle Kuutille se oma lentokone, että se pääsee lentämään sitä. Juokset oikein tiukasti lujaa. Hei, se oma hurjuusnalle sinne mukaan. Sen pitää olla mukana. Täysillä, niin paljon kuin lähtee. Hyvä. Hei, siellä se on. Lentokone näkyy. Hei, nyt se on aika tiukka paikka nyt. Ruvetaan vetämään nallen kanssa, veijät sitä lentokone eteenpäin. Hyvä. Ja vielä. Nallella veä. Nalle vetää. Sitten kaikilla on se oma köysi, millä sä veät se oikein kunnolla. Koko nallella. Vaja puolta. Lentokone on raskas vetää. Ja kaikki kun vetää eri aikaa, se tulee nopeampaa. Mun mielestä. Hyvä. Siinä se on. Onko mahtava? Mitäs tykkää? Ei muuta kuin Kalle hyppäähän lentokoneen kyytiin. Koneen kyytiin vaan. Noin. Tomi. Ui, jännittää. Saadaan vähän jännittää. Okei. Ottakaas kaikki, otetaan nallella sieltä ropeellista kiinni. Paina alas, että me saatais tuo Kalle Kuutti lentoon. Oikein kunnolla. Paina ropeellista. Paina. Kokeilepa startata sitä lentokonetta, lähteekö se? Ei. Ui ei. Nyt vielä oikein kunnolla paina lujaa alas. Ja sillä nallella, sillä horimmalla nallella. Vielä oikein ylhäältä alas. Ylhäältä alas. Kerta vielä. Sano jo, että startta. Otetaanko vielä oikein hypyllä? Kyllä. Otetaan sitä alat oikein hyppää. Ja paina. Ja paina. No nyt. Juu. Yes. Hyvä kaikki me. Hyvä me. Yes, me tehtiin se. Ja nyt ruvetaan lentelee sillä. Nyt voit liitää sillä koneella siellä. Kalle ohjaa meitä. Hyvä. Sitten käyt välillä, meet sinne. Te hurja syöksy alas. Ja ylös. Syöksy alas ja ylös. Noin. Sitten voit liitää vähän kylkiellä. Mun mielestä, eikö vaan? Kyllä. Iso ja kaari. Joo. Ja vielä viimeinen syöksy sinne alas ja sieltä kaarat oikein kunnolla ylös. Ja seis.
Olisiko sulla muita toiveita vai oliko tää se ainoa? Aha. No mikäs? Mikäs seuraava? Mikä? Citypyörä. Ei. No näytäpä vähän mikä se voisi. Joo. Jäätelökone. Mikä? Sanokapa. Haha, Aada tiesi. Auto. Okei. Okay. Saat olla formula, auto tai ihan normi. Mummo köröttelee, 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 vaan näillä on niin hurjat ne nalle, niin eihän ne köröttele. Silloin lähti. Lujaa, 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 lujaa. Kierrät. Te kahdeksikkoa formulaa ratalla painat menemään sen. Hyvä. Vielä vaan anna mennä. Ja ralliautollehan käy usein niin, että se saattaa pikkusen mennä sieltä ojan kautta ja jopa ympäri. Silloin voi käydä niin, että se lähtee sieltä sivulta ja tärähtää tolleesti ja se pitää saada kyllä kiinnikin sitten. Kokeile uudestaan. Hurjan alle, sillä ei saa päätä huimata, kun se tekee näitä temppuja. Hyvä. No. Jaha, se kyllästyi jo meihin. Joku kolmas. Jaha, mikäs tämä nyt? Tuo on laskettelija mun mielestä. En malttais odottaa. Keksittekö te taas, että mikä tämä voisi olla? Joku kulkuväline. Juna. Juna, hyvä. Hyvä Jaana. Mä tiesin, mä oon niin paras. Miten sillä junalla mennään? Meillä ei täällä Kalajalla olekaan junaa, niin... Tsuku, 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 tsuku. Ja tehdäänkö oikein iso junarata? Kauhia isot. Valtavat. Voisiko ne junakiskoilla mennä ne renkaat vähän eri tahtiin? Toinen menee eilään ja toinen tulee perässä. Sitten, oi kauhea! Pakki päälle junassa. Ootko mennyt pakilla junalla? No en minäkään kyllä. Sitten sinne voisi kokeilla vielä yhden renkaan mukaan. Mutta olisi kolme. Ja Hans. Ja tallellakin aika hyvin. Joo, hyvä. Otetaanko neljäskin mukaan? Ei. Ei. Olisiko sulla muita toiveita? Tuo meni jo hankalaksi. Joo, on. Nyt se lähti tuulettaan kainaloita. On täällä kyllä aika lämmin. On. Eikö? Ei. Jaha. Mikähän tää on? Mun Nalle tietää. Jäätelökone. Se haluaisi aivan vaan sitä jäätelöä. Ei ole vieläkään jäätelökone. Ei ole. Kokeillaas vielä. Oisko tää suppailu? Mitä se on? Ei. Testataan vielä. Nyt joku kyllä sanoo tuolta. En aivan kuulu. Mikä se oli? Tuukka tiesi. Sanoppa vähän isompi. Melonta, niin on. Joo. Onko? Hyvä Tuukka, jes. Pitäisikö melonta kokeilla sille, että toisella polvella vai täällä alhaalla? Onnistuisiko se? Nyt pitää se Nalle pysyä siellä reijän päällä. Nyt pitää mennä varovasti, ettei Nalle tipaaha. Se näyttää sen suunnan, mihin päin ollaan menossa. Ja kokeillaanko takaspäin? Oho! Sulla on vähän kuriton Nalle. Oho! No niin, Kallekin. Ja sitten taaksepäin. Me luotaan toiseen suuntaan nyt.
lähti mullakin kuutti tonne. Hyvä. Olisiko sitten jotain muuta vielä, mikä olisi sulle semmoista, mitä sä et ole ennen tehnyt? Vielä olisi joku. Jumppa! Et ole jumpannut ennen. On. Tuo on kyllä aamujumppa. Eikö? Ei. Ollaanko edelleen siellä vedessä, veden äärellä? Ollaan. Kuka tietää? Veessä ollaan, veessä ollaan. Aivan! Hyvä Mikko. Mikko tiesi. Elikkä soutuveneellä lähetään soutamaan. Ja sitten annetaan sille kaverillekin soutukokemus. Laitetaan se nalle sinne jalkojen väliin ja sitten lähdetään soutamaan sen. Ojennat jalkoja suoraksi. Noin. Meneekö hyvin? Yes, hyvä. Ihana. Kiitos. Kalle Kuutti on niin ihana, kun se tsemppaa meitä tässä. Ja teitä. Hyvin menee. Joko ollaan perillä? Kyllä mun mielestä ainakin. Minusta ainakin tuntuu siltä. Tuntuuko teistä siltä, että ollaan perillä jossain? Sitä ei vielä tiedä missä. Oliko Kallella vielä joku kulkuväline? Oli. No nyt kyllä. Se haluaa olla merenneito. Ei. Minusta mä oon nähnyt tuommoisen kuutin merenneitona joskus. Mikä tää voi olla? Kertokaa. Joo, hyvä Janne. Jannekin heräs sieltä ja sanoi, että se on pyörä. Pyöräily, oliko pyöräily? Oo, no hyvä. Niin, lähetään me pyöräille. Jep. Pyöräillään sen nallukan kanssa, nalle ylös sinne. Oi, tää onkin vähän reippaampaa touhu. Oo, sitten käännytään vähän. Kurvaat sivulta, sivulle, noin. Se on aika tiukka käännös. On. Varokaa sitten siellä, kun kurvailet tälleesti, ettei liukastu sillä pyörällä. Olisiko vielä jotain? Vielä olisi joku. Mikä? Oho. Korkeushyppääjä. Tiesikö Juha heti, että se on korkeushyppääjä? Ei ole. Aijaa. Aika korkealle menit. Siellä on niinku näin räpylät ylhäällä. Tää tarkoittaisi yhtä juttua. Arvaako joku? Mä tiesin. Anu tiesi sieltä, että se on kuuraketti. Oho! Ja sitten lasketaan 3, 2, 1 ja sitten lähtee raketti taivaalle. 3, 2, 1 ja silloin lähti. Ja uudestaan. Otetaan toinenkin raketti vielä, eikö niin? 3, 2, 1 ja Otetaan kolmaskin raketti. Kaikille oma raketti. Joo. Kyllä. 3, 2, 1 ja sinne lähti. Ja nyt voidaankin liidellä sitten siellä avaruudessa. Ihan. Ei tunnu enää miltä. On aika painoton olo, eikö vaan? Sieltä lähtee. Aha, homma poikki. Mikäs nyt? Onko sulla vielä jotain? Jaa, Hans. Sanokaapa taas, onko Siiri hereillä? Joo. Siiristä näet, että se on jalkapalloilija. Ei. Vielä. Hyvä Iida. Iida tiesi, että se on hiihto. Oliko se Hannula Iida, joka sieltä? Joo, taisi se olla Hannula Iida. Katoohan. Ja sitten hiihellä. Nyt on ollut vähän kurjat kelit hiihtää, niin sitä joutuu tekemään näin sisätiloissa sitten. Testataan ainakin. Ensi talvena kukaan hiihetään sitten ja lujaa. Eikö vain? Kyllä. Onko Kallella omat sukset?
On. Hyvä. Mutta kun et ole päässyt nyt hiihtämään, kun ei ole lunta. Sitten, olisiko jotain muuta vielä? Disko. Ei. Hyvä, Riku. Yes. Luistelu ja jääkiekko. Aha. Yes. Sitten luistellaan. Osaako se Nalle luistella samalla lailla? Sivulta, sivuun. Liikkuko Nallen takajalat niin kuin sivulta, sivuun? Sitten se voisi pelata vähän lätkää sieltä. Iske mailalla ylös, kauhe. Viu, sinne lähtee kiekko. Tuleeko maaleja? Tulee. Sitten vähän voit harhauttaa jalkojen välistä. Noin, ota pienet harhautukset sinne. Siinä meni kuule naapuri vipuu, että pärä. Hyvä. Mitä tapahtuu? Jaha, nyt se lähti. Kalle Kuutille tuli kiire, se lähti mihin? Mitä se nyt tekee? Räpylät huiskii kyllä tosi lujaa. Ai, haluatko kaikki kaverit tänne? Aa, no se! Minä ajattelin, että mitä täällä tapahtuu. Minusta näyttää, että tää voisi olla vaikka uintia. Onko tää kuiva harjoittelu? Hyvä. Ja silloin mentiin. Se on se hyvä puoli, että voi hengittää koko ajan, vai? Kyllä. Sitten voi sukeltaa välillä, joo. Hyvä. Sitten se Nalle käänny vielä sinne toisinpäin, käänny selin. Loppuu vielä. Ja nyt se Nalle tekee uimahypyä sieltä. Ja ota kiinni se sieltä. Entäs meidän Kalle? Sä haluat katsoa, miten meidän Nallet hyppii tuolta. Se on vähän hankalaa tehdä ilman vettä täällä, eikö vain? Joo, tää on parempi. Hyvä, sä voit loikkia siinä mukaan. All right! Kiitoksia teille kaikille. Se oli tässä nyt tämä vartti. Ja kiitos Kalle, sä olit reipas. Tosi reipas. Me tullaan nähdä Kalle vielä uudestaan jossain vaiheessa, eikö vain? Kyllä. No niin. Onko nyt mukava olla, kun ei jännitä enää? Eihän jännitä. Hyvä. Kiva. Maanantaina sitten jatketaan seuraavan kerran. Ja meillä on silloin putkirullausta. Elikkä ottakaa no nyt sitten. Se rupee siinä elvistelee. He on. Sun nimi on sitten Kalle, muista, että se on Elvis. Joo. Maanantaina putkirulla mukaan, ja jos löytyy semmonen joku kovempi pallo kotoa, se voi olla vaikkapa jääpallo tai tennispallo, tai jos on semmonen hierontapallo, niin se sitten mukaan. Kyllä. Jatketaan maanantaina. No niin, hei hei, hyvää viikonloppua kaikille.